Tervehdys ja tervetuloa seuraamaan Kultavaskooli viikonloppua. Halusin kuvata teille tämmöisen videon minun ihanasta lentopalloharrastuksestani. Eli kerran vuodessa Rovaniemellä järjestetään ihana Kultavaskooli lentopalloturnaus, jossa pelataan lentopalloa perjantaista sunnuntaihin. Mä olin käynyt jo etukäteen ostamassa kaupasta itselleni vähän semmoisia proteiinijuomia, proteiinipatukoita, elektrolyyttijauhetta ja muita urheilujuomia yms, koska ajattelin, että kun me Rovaniemelle lähdetään kimppakyytillä ajamaan ja me mennään ensimmäisenä majapaikkaan kaupan kautta, niin mulla ei tarvitsisi hirveästi sitten ostaa noita omia välipaloja sitten sieltä kaupasta, vaan riittää, että ostan perusruuat, aamupalat, iltapalat ynnä muut. Me lähdettiin pelaamaan meidän Vis Femina-joukkueella, joka pelaa Oulun Kiskon alaisuudessa. Mä oon joskus vuosia sitten perustanut kyseisen Vis Femina-joukkueen ja meillä parhaillaan pelaa siellä nyt noin 30 henkilöä. Mutta lähdettiin 8 henkilön voimin sitten pelaamaan tonne Kultavaskooliin. Ja kimppakyytit on totta kai kaikki kaikessa ja osa reissun lumoa onkin nimenomaan matkustaminen Oulusta Rovaniemelle. Meitä oli nyt Oulun päästä 7 pelaajaa ja sitten yksi meidän entinen pelaaja, joka asuu nykyään Rovaniemellä, niin tuli vielä joukkueeseen matkaan. Ja perjantaina tosiaan ensimmäiset pelit alkoi kello 18 illalla ja siitä alkoi aivan ihana yhteinen viikonloppu maailman ihanimman joukkueen kanssa. Kuten sanoin, niin Rovaniemelle kun päästiin, niin ensimmäisenä suunnattiin porukalla kauppaan ja ostettiin kaikki eväät jo viikonlopuksi, mitä tarvitaan. Sitten majapaikalle, jonka jälkeen aika nopeasti pelivaatteet päälle ja kohti ensimmäisiä pelejä. Meillä oli tiedossa, että meillä on 3 peliä perjantaina, 6:00, 6:45 ja 8:15. 2 ensimmäistä peliä oli semmoisella isolla koululla, missä oli 3 erilaista pelikenttää. Ja sitten 3. viimeinen peli oli sitten eri pelipaikalla. Eli sinne piti sitten vielä siirtyä. Kuuma oli, siis tosi kova helle. Automittari näytti ajaessa, että Rovaniemellä on +30 astetta ja niin se oli. Ja vaikka oli tämmöinen iso halli, missä me ensin pelattiin ne 2 ensimmäistä peliä, niin siitä huolimatta oli kuuma. En tiedä, oliko ilmastointi päällä vai oliko niin trooppinen ilma, että se ilmastointi ei paljon pystynyt meitä auttamaan. Mutta pelatessa oli kyllä tosi lämmin. Mutta tässäpä seurataan nyt hetki meidän pelejä. Tuolla isolla hallilla tosiaan pelattiin 2 ensimmäistä peliä ja molemmista peleistä tuli voitto. Sen jälkeen siirryttiin tuolle toiselle koululle ja peli alkoi siellä 8:15 ja kello näyttääkin, että tuossa on lämmittelyt vielä hetken aikaa menossa. Ja päätettiin, että eikö se olisi aika kiva voittaa myös tämä 3. peli, niin saataisiin hyvä voittoputki käyntiin. Loppupeleissä voitettiinkin 3/3 perjantain aikana. Majapaikalle päästessä kello oli jo hyvin paljon. Me oltiin matkustettu Rovaniemelle, pelattu 30 asteen helteessä ja kello näytti jo sen verran, että meistä yksi ainut jaksoi lähteä vaan kaupungille katsoa Steven and Seagulls bändiä ja kaikki muut 7 totesi, että parempi alkaa nukkumaan, että jaksaa aamulla taas pelata lentopalloa. Seuraavana aamuna meidän ensimmäinen peli oli kello 10:30. Eli onneksi sai nukkua ensin pitkään ja palautua vielä edellisestä päivästä. Me tiedettiin, että alkusarjan pelejä meillä on ainakin vielä 4.
plus vielä sijoituspelejä muutamia tulee siihen päälle. Että villiveikkaus oli, että 6 peliä on lauantaina ja viimeinen saattaa pahimmillaan alkaa joskus ilta 9. Eli pitkä päivä oli tiedossa, mutta yhteisessä aamupalapöydässä niin psyykattiin itsemme siihen, että tästä tulee oikeasti hyvä päivä, kiva päivä ja pyritään taas saamaan jatkoa hyvälle voittoputkelle. Mä olin varustautunut tosiaan erilaisilla proteiinijuomilla, elektrolyyttijauheilla ja muilla, koska tämä oli mun ensimmäinen lentopalloturnaus lihavuusleikkauksen jälkeen ja mä ajattelin, että heikotusta ei saa pelikentällä tulla ja sen vuoksi varauduin hyvin. Joo hei, mä en tiedä kuuluuko täällä mitään, koska mä oon täällä lentopallopelissä. Päivä numero 2 on alkamassa. Eilen meillä oli 3 peliä, josta me voitettiin kaikki. Se voi olla, anteeksi nyt vaan, että täällä ei hirveästi mitään kuulu, mutta joo. Eilen ensimmäinen peli voitettiin 2-0, toinen peli voitettiin 2-1 ja kolmas pelikin voitettiin 2-1. Tänään on aika monta peliä, ensin on vielä 3 alkusarjan lohkopelejä ja sitten tulee vasta ne sijoituspelit plus sitten sunnuntaina vielä jatkuu. Tiukkaa on ja mukavaa on. Semmoista. Tää on ihanaa tää lentopallo. Yllättävän hyvin mä oon lihavuusleikkauksen jälkeen jaksanut pelata. Piti vaan koko ajan juoda elektrolyyttijuomaa, syyä jotakin suolasta tai hiilaripitoista tai proteiinipitoista ihan siis koko ajan. Että ilman niitä niin mä olisin varmaan jonkun heikotuksen partaalla. Mut joo, lyhyestä virsi kaunis. Täällä on niin hirveä häly ja melu, niin pidetään video lyhyenä. Mutta perjantai-päivä eli päivä numero 1, niin jos on mahdollisuus saada yhteensä 6 erävoittopistettä, niin se saatiin. Kävi niin ihanasti, että sekä lauantain että sunnuntain pelit me saatiin pelata siinä isolla koululla, missä oli nuo 3 eri lohkoa. Eli ei tarvinnut vaihtaa enää pelipaikkaa ollenkaan. Joinakin vuosina on ollut niin, että meidän on pitänyt melkein joka ikisen pelin jälkeen vaihtaa koulua tai mennä jonnekin päiväkodin saliin pelaamaan. Ja nyt me saatiin olla samalla koululla koko ajan, niin rehellisesti sanottuna olipa luksusta. Lauantaina tosiaan oli vielä ne 4 peliä plus vielä 2 sijoituspeliä, eli 6 peliä yhteensä. Ja meidän lohkot tai alkulohko oli tosi tiukka, tosi tasainen. Pelit oli tosi tiukkoja ja se on parasta, mitä lentopallossa voi ikinä ollakaan. Koska silloin sä saat pelata tosissaan ja taistella sen voiton päälle. Tai miten se sanotaan? Voiton eteen. Meille kävi niin ihana tilanne, että kaikki 6 peliä myös lauantaina voitettiin. Eli tässä vaiheessa meillä oli 9 peliä takana ja kaikista saatu voitto. Mutta vielä ei ollut tietoa sijoituksista tietenkään, koska sunnuntaina oli vielä tulossa tiukka päivä. Mutta tässä me oltiin epästauolla ja illalla sitten oli taas tilanne, että pari henkilöä oli meillä lähdössä kaupungille, mutta loput 6 oli sitä mieltä, että ei vitsi, on niin pitkä päivä takana, on hakattu lentopalloa, pelattu helteessä, ei mitään puhetta, että jaksas lähteä kaupungille. Niin todettiin vaan, että istutaan ja hengaillaan, joka tarkoitti mulle neulomista, 1 Pepsi Maxin juomista sekä jalkapallon seuraamista. Oli ihana samalla vaihtaa kuulumisia, höpötellä ja rupatella kavereitten kanssa. Käytiin suihkussa ja lopulta todettiin muistaakseni joskus puolen yön aikoihin, että eiköhän aika lähteä nukkumaan, kun ei vaan jaksanut. Oli niin onnellisen väsynyt taas siitä ihanasta lentopallon määrästä, mitä se lauantai-päivä oli meidän eteen tuonut. Me pelattiin koko turnauksen ajan semmoisella taktiikalla, että minä pelasin passarina etukentällä, mutta sitten takakentällä minut korvasi libero, koska mä pelkäsin koko ajan, että jos mä joudun pelaamaan niin 100% leikkauksen jälkeen ja mun fyysinen voimataso ei ole vielä mikään paras,
niin mä uuvuttaisin ja väsyttäisin itteni ja pahimmassa tapauksessa pökräisin sinne kentälle. Niin tää oli tosi hyvä systeemi ja tää taktiikka toimi tosi hyvin. Sen avulla mä jaksoin pelata ihan koko turnauksen ajan. Kävi kuulkaa niin, että on pelipäivä 3 ja me ollaan finaalissa. Ollaan voitettu kaikki pelit. Meillä on ollut 10 peliä. Siellä on minun reipas ihana joukkue. Meillä on ollut 10 peliä ja me ollaan kaikki voitettu. Ja finaalipeli on nyt sitten numero 11. Ja täällä sitä varten kovasti treenataan ja harjoitellaan ja biletetään. Venyttely. Mä käänsin kameran, nyt ette enää näy. Mutta tosiaan, hei, finaali jäljellä. Sitten on 11 peliä pelattu. Katsotaan miten käy. Rovaniemellä tosiaan pelataan ja oululainen joukkue on vastassa. Itse asiassa on siinä joukkueessa itsekin pelannut joskus. Hyvinkin tuttu joukkue ja on kova vastus. On meidän tasoinen ja voi käydä miten vaan. Mutta joko tulee kultaa tai hopeaa, eli hiivatin hyvä turnaus. 37 joukkuetta on ollut yhteensä ja jos me ollaan se 35 tai 36 jätetään meidän taakse, niin eihän se voi sen parempaa suoritusta olla. Ja äänen käännän teihin taas, niin mikä on meininki? Todella hyvä. Jee. Se ei voisi olla tän parempi. Kyllä. Evästauko ja sitten taas mennään. Vielä viimeinen peli ja takaisin Ouluun. Heippa. Tiedättekö, kävi niin, että me voitettiin koko paska. Siis me mentiin finaalipeliin, oli tosi tiukkaa. Ja eka erä voitettiin, toinen tiukasti hävittiin. Ja kolmas erä, tilanne 6-6. Seuraava pallo ratkaisee, koska 7 pistettä poikki. Ja me voitettiin. Eli me voitettiin koko kultavaskoli. Ja nyt sen kunniaksi ruokaa. En tule jaksa syömään kaikkea, huomasin heti, että otin liikaa, mutta ihanaa. Mä sain lihavuusleikkauskortilla lasten hinnalla ruoan. Muut maksoi, oliko 15 euroa, oliko se niin? Oli. Niin minä maksoin kuin 7 euroa, niin tää on aivan hyvä. Mutta nyt tää video saa päättyä ja hei paralla. Kotona jälleen. On sunnuntai-ilta, turnaus on ohi, kello on 11:30 yöllä. Mä oon vaan oikeastaan fiilistellyt koko viikonloppua, vähän jopa harmitellut, että se on nyt ohi, koska toi on aina semmoinen kesän kohokohta Kultavaskooli Rovaniemellä. Ja siis meidän joukkue oli niin tasainen ja kova, ja kuultiin aika monelta vastustajalta jälkikäteen, että vitsi te ootte kovia, ja vitsi teillä oli kovat nostot, että vaikka mitä yritti tehdä, niin puolustus toimi tosi hyvin. Ja esimerkiksi perjantaina, kun me käytiin siellä yhdellä koululla pelaamassa se yksi peli, niin tuli ihan kirjuri, vai oliko se tuomari, no ihan sama, niin tuli sanomaan, että tämä teidän peli oli päivän kovin, että oli tosi mukava seurata siinä samalla, kun hän oli toimitsijana. Ja siitä tuli tosi kiva fiilis. Oli kiva nähdä lentopallokavereita taas pitkästä aikaa, siis meidän joukkueen ulkopuolelta, että tosi paljon tuli tuttuja vastaan, niin oli kiva halailla ja vaihtaa kuulumisia ja kannustaa ja tulla kannustetuksi. Ja pitkästä aikaa, kun näki joitakin ihmisiä, niin osaa sanoa, että vitsi sä Eija näytät hyvältä. Totta kai kun paino tippuu, niin ihmisen olemus ja kaikki muuttuu. Ja siis jotenkin kokonaisuus oli taas niin hyvä. Meillä on hiivatin hyvä jengi. Ja mä oon siihen halunnutkin panostaa. Ja siksi mä sanon näin, että mä oon halunnut panostaa, koska itse oon joskus tässä vuosia sitten perustanut ton Visfemina-joukkueen. Ja mulle on tosi tärkeää se, että yhteishenki pelaa, vaikka taitavia pelaajia haetaan pelitaidollisesti, niin pitää olla myös hyvä tyyppi. Että pitää olla semmoista yhteen hiilen puhaltamista, eikä semmoista jurottamista ja huonon ilmapiirin lisäämistä, niin se on ollut mulle aina tuossa joukkueessa tosi tärkeää. Ja onneksi on saanut valutettua ja aivopestyä sen muidenkin ihmisten aivoihin, että panostetaan siihen yhteenkuuluvuuteen ja hyvään yhteishenkeen. Meillä oli tosiaan finaalipeli tosi tiukka. Ensimmäinen erä, siis kun tuossa turnauksessa menee vähän eri lailla pisteet, niin normaali erät, voittoerät, niitähän tietenkin tarvitaan 2. Niin 2 ensimmäistä menee 21, tai siis 21 pisteestä poikki. Ja jos tulee tarvittaessa 3. erä, niin se menee jo 7 pisteestä. Niin meillä oli finaali sillä lailla, että me voitettiin ensimmäinen erä 21-14. Ja sitten toinen joukkue voitti toisen erän 21-18.
Mennään 3. erään. Pelataan siinä palloja ja pisteitä tulee. Ja lopulta me ollaan siinä tilanteessa, että pisteet on tasatilanteessa 6-6. Ja kun ei tule mitään 2 pisteen eroja tuossa turnauksessa, niin viimeinen pallo lähtee ilmaan. Ja mä toteankin sen ääneen, että tämä pallo tulee ratkaisemaan tämän, kuka tämän kultamitallin tai kullan voittaa. Se oli ihan hirveetä. Se oli ihan kamalaa. Ja koko ajan se pelko, että nyt jos me hävitään tämä pallo, niin me hävitään tämä peli. Tai nyt jos me voitetaan, niin me sitten kanssa voitetaan. Menee nytkin ihan kylmät väreet. Ja niin siinä kävi. Voitettiin. Voitettiin sitä huutamisen, kiljumisen, no ei kiljuttu itse asiassa, huutamisen, riemun, pomppimisen, tanssimisen, jopa karjumisen määrää, mikä siellä kentällä tapahtui just sillä hetkellä, kun me voitettiin. Se tuntuu niin hyvältä. Ja se ei ole mitään, mä en nyt tässä leuhota enkä mitään, vaan siis totta kai se tuntuu vaan niin pirun hyvältä. Tällä ajatuksella elää tosi pitkään. Tai tällä tunteella, tällä fiiliksellä. Seuraavia turnauksia totta kai tulee ja syksyllä taas alkaa sitten oikeasti niin kuin sarja lentopallokausi, mitä me täällä Oulussa kautta Oulun alueella paikallissarjaa pelataan, mutta kyllä tämä kultavaskooli, niin tämä on niin kuin kokemuksena aina niin mahtavaa, että tähän niin kuin pitää vaan päästä aina mukaan uudestaan ja uudestaan. Mutta hei, kiitos jos jaksoit katsoa lentopallovideon. Tämä oli taas vähän erilainen video ja näkökulma minun elämään. Lentopallo on mulle tosi iso osa mun elämää. Ollut ihan lapsesta asti. Mä oon pelannut lentopalloa 7-vuotiaasta asti. Ja mä uskon, että mä tuun pelaamaan niin kauan, kun toivottavasti ikäihmisenä kroppa vielä sallii ja kestää. Eli niin kauan pelaan kyllä. Tämä on se mun harrastus numero 1. Mutta nyt pitäisi alkaa nukkumaan. Ehkä mä syön vielä jotain iltapalaa. Pyykit pitää laittaa kuivumaan, mitkä pesin tuolta reissulta. Ja huomenna on taas arkeen paluu ja töihin meno. Jätä jotain kommenttia. Mua kiinnostaisi tietää, tai niin, siis kiinnostaisi kuulla, mitä ajatuksia tämä video sussa herätti. Mitä tunteita tai mitä ajatuksia tai mitä pohdintoja tai mitä niin kuin tuli tästä videosta mieleen. Mun mielestä olisi tosi kiva kuulla se, koska ainakin jos mä itse katsoisin tällaisen niin kuin jonkun toisen tekemänä videona, niin olisi kiva jättää vähän jälki, että mitä ajatuksia se minussa herätti. Mutta nyt, ettei mene jorinoiksi, niin minä painan stoppipainiketta ja totean, että kiitos ja hei hei!